Niin, tämä vauhdikkaan tunnarin myötä, hyvät katsojat, tervetuloa mukaan 8. Giant kelkkakisaan tänne Kemijärvelle. Tämä on samalla vuoden 1998 Enduro SM:n kolmas osakilpailu ja sarjan ainoa kaksipäiväinen sellainen. Useita satoja kilometriä vauhtia äijistä ja kelkoista mehut pois ja röykkyä tulee riittämään. Lunta on tänä vuonna Kemijärvellä runsaasti. Nyt lähdetään mukaan leikkiin katsomaan, mitä tuolla metsässä tapahtuu. Kilpailu lähti käyntiin todella lumisissa olosuhteissa ja Joni Rinkkinen ja Ari Kasanen pitivät huiminta vauhtia A-luokassa. Esa Väisäsen, Janne Nevalaisen ja Tuomo Forssellin peesatessa EK1:llä 65 kilometrin osuudella kärkiviisikossa, mitä tulee A-luokkaan, totutusti nopeimpana pidetty. Tällä kertaa kuitenkaan A ei ollut nopein luokka, vaan arvonnassa ensimmäisen lähtöpaikan saanut D-luokka, puhallinkoneen luokka, piti tahtipuikkoa Giantin ensimmäisenä päivänä. Puhallinluokkahan on A-luokan ohella virallinen SM-luokka, joten siinä suhteessa toisen SM-luokan ja suuren osanottajamäärän omaava D oli ihan hyvällä paikalla kerrankin parasvaloissa kilpailun kärjessä. Petri Westerinen, Pasi Laitinen, Timo Kohonen, Juha Peltoniemi, Marko Saksberg olivat puhallinkoneen luokan viisi ensimmäistä ja kärkikymmenikössä mukana vielä Törmänen, Kontiokoski, Räty, Alakylmänen ja Mustonen. Samaan aikaan B-luokassa Sami Tuupanen Tuupovaarasta piti parhainta vauhtia, Mika Leppänen Pohjois-Karjalan kelkkailijoista oli toinen ja Matti Kurula kolmas ensimmäisellä EK:lla, Ville Jauhiainen neljäs ja Henri Alahuhta viides. Ja C-luokassa, jolla ei ole omaa kappia eikä S-marvoa, Tommi Seppälä Lapualta Etelä-Pohjanmaan moottorikelkkailijoista piti kärkipaikkaa, Jarmo Haapiainen toisena, Pekka Mannersuo kolmantena, Teemu Niska neljäntenä ja Jari Tunttunen Joensuusta viidentenä. Siinä siis luokkien kärjet ensimmäisellä erikoiskokeella, jonka pituus oli 65 kilometriä ja Arctic Cat yhteistyökumppanina tällä erikoiskokeella. EK2 Polaris 57 kilometriä pitkä ja meno jatkuu normaalina. Petri Westerinen ajaa puhallinluokkaan pohja-ajan 39.45. Juha Peltoniemen, Petri Törmäsen, Timo Kohosen ja Pasi Laitisen säästäessä D-luokan kärkiviisikossa. Sitten A-luokassa Joni Rinkkinen ja Ari Kasanen kärjessä, kuten EK1:lläkin. Rinkiselle minuutin ja 20 sekunnin pohjat 57 kilometrillä. Esa Väisänen kolmas, Tuomo Forssell nyt noussut neljänneksi ja Jyrki Katajamaa Saariselän moottorikelkkailijoista viidentenä. Myöskin Väiski Juujärvi alkoi päästä vauhtiin kuudes sija. Sitten Janne Nevalainen, Jari-Pekka Jumisko, Niko Korsumäki ja Pekka Ollila A-luokan kärkikymmenikössä. B-luokassa Lapuan Henri Alahuhta ajoi ensimmäiset pohjansa Enduron B-luokassa Giantissa ja hänen aikansa EK2:lla 41.05. Peräti 3 minuuttia 15 sekuntia pohjat ennen Tero Kivelää, sitten Matti Kurula kolmas, Mika Leppänen neljäs ja Jouni Mäntynen viidentenä. C-luokassa puolestaan Jarmo Haapiainen Mikkelistä piti parhainta vauhtia ja Hirsitalo-kauppias Jari Tunttunen toisena, sitten Mannersuo, Seppälä ja Hopia C-luokan kärkiviisikossa. Petri Westerinen siis EK2 nopein puhallin Polariksellaan ja seuraavana oli vuorossa tauko Kemijärven Teboililla. Ensin tankkaus ja sitten AT-asemalle ja siitä huoltoon ja siellä esimerkiksi kytkimen ja variaattorin säätöä. Marko Saksberg häärii kelkkansa ympärillä tosi kiivaasti. Kuljettajat tekevät tässä lajissa huoltonsa itse. Siinä mekaanikot saavat vain ojentaa työkaluja ja neuvoa. Ravinto-opillisesti makkaraleipä ei välttämättä ole oikeaa evästä tässä kohdassa. Tankki täyteen ja sitten kuuntelemaan Ari Kasasen mietteitä.
No niin, Ari Kasanen, monta kertaa ollut huonoa tuuria täällä Kieltissä. Kerran jäit tuonne jäälle jo ensimmäisellä siirtymällä ennen ykköspätkää. Nyt tuntuu kulkevan hyvin A-luokan toisena tauolla. Joo, kyllä nyt kulkee. Ajo kulkee hyvin ja kelkka pelaa todella mahtavasti. Mutta miltäs toi tuntuu, kun on toisena A-luokassa yleiskilpailu 17 ja puhallinkoneella 9. johto? Eikö tääkin aika harvinaista? No se voi olla jonkin verran tasaisempaa se reitti ehkä sitä ees. Uskoisin, että siitä se voi jonkun verran johtua kyllä. Onko patikot ollut kovia? No semmoista kuplavolokkarin kokoista on. Ja ei kun siitä kasvaa. Joo. Ja täällä vieressä Tuomo Forssell suorittaa huoltojaan. Kysytään myös Tompalta. Tomppa on voittanut tämän Kiantin. Miltä tämä reitti nyt vaikuttaa? Ihan hyvä reitti on. Onko kunto mikä? Kunto on hyvä. Vähän liian hiljaa on tullut ajettua nyt. Liian hiljaa, mutta eikö tuossa ole tuommoinen lusikka tuossa oikean puolessa kahvassa, jos sitä vähän painaisi? No se on se vähän perkele. Ei oikein ole lähtenyt kulkemaan. Pitää vähän. No, mikä siinä on? Yleensä kulkee. Eli on varovasti tullut ajettua. No niin, nyt sitten vaan tsemppiä päälle. Ei tiedä yhtä, nyt pitää ruveta ajamaan vähän kovemmin perkele. Ihan ja tuntitolkulla tässä kisassa. Väiski Juujärvi lisää täällä öljyä ja kilpailuvalvoja Esko Kurkinen näyttelee samalla tuloksia. Miltäs korvatunturimiehellä on nyt mennyt? Täällä on ollut täällä Kiantissa sitä huonoakin tuuria aina välillä. No joo, kyllä nyt muuten olisi mennyt hyvin, mutta kaksi ei päästänyt ohi ja joudun ajan päälle ja oli sitten kiinni jonkun aikaa. Menetin siinä tuulilasit ja... Käytiinkö siinä tiukkaa keskustelua? Kyllä. Ja, no, milläs mielellä tästä eteenpäin? No kyllä hyvillä mielellä, tuntuu, että pelaa hyvin kaikki. Niin. Joo, kone ja mies on kunnossa. On kunnossa. Joo. Tuiskupattia taitaa löytyä. Siellä on paljon muutakin pattia kuin tuiskupattia. Se ei muuta olekaan kuin sitä 1,5 metrin pattia. Hyvä, sitten ei, kun eteenpäin. Näin on. No niin, Pekka Tuovila, tähän saakka ainoa Kiantin kaksoisvoittaja ja viime vuoden voittaja myöskin. Miltä tämä reitti nyt vaikuttaa näin ekalla tauolla? No ihan hyvältä se, mutta isot lähtönumerot, niin ne on melkoista kuplavolokkarin pattia, mutta eikö se tasoitu, kun pääsee ohittelemaan tuossa. Niin. Onko joutunut paljon ohittelemaan? Juujärvi Väiski tuossa moitti, että on ollut vähän huomaamattomia ohitettavia. Joo, kymmenkunta minun on päässyt ohi, että kyllä se siitä paranee koko ajan. Mutta huomenna on sitten taas erikö päässään kärjessä lähtemään. Joo, huomenna te lähdette A-luokka lähtee toisena. Ootko ajanut ennen kisaa, jossa tauolla D-luokalla on 9. johto? En. Nyt ajat. Millä taktiikalla tästä eteenpäin? Täysillä sisään, paareilla ulos. Niin, sinkki suorana, eikä se auta mua. Joo, no niin, nyt sitten vaan tankki täyteen. Mitäs huollossa tehdään? On vähän kuntojuoma ja etsä muu. Kone on kunnossa, kone miestä vähän tankata. Niin. Okei, me päästetään sun töihin. Kiitos. Joni Rinkinen, vielä tästä AT:ltä viime tipan tunnelmat. Miltä tuntuu johdat tällä hetkellä A-luokkaa, kun ollaan tauolla? Hyvältähän se tuntuu. Ja rauhallista otettu nyt näin. Tuntuuko hassulta johtaa, mutta olla A-luokkaa ja olla silti vasta yleiskilpailu 9? Onhan se vähän hassu, mutta taitaa olla niin pehmeä reitti tuolla. Onko siellä tuiskuttanut, kuinka reitti umpeen? Viime yönä oli aika kova tuuli ja tämmöinen pilvinen sää on ollut eilisestä asti. Kyllä siellä tuiskupatti on ja lunta on ihan älyttömästi. Hamina se joku 5 senttiä, niin on se vähän erilaista ajaa. Kone pelaa hyvin ja mieli on korkealla. Kyllä, kyllä. No niin, sitten eteenpäin. Eri puolille maailmaa kaikkiin matkapuhelimiin latureita valmistava Salcom oli isäntänä EK3:lla, joka on pituudeltaan 70 kilometriä. Kattikaksikko Rinkinen Kasanen ajoi sinne jälleen pohjat
Korvatunturin Väiski Juujärven ollessa A-luokan kolmonen. Juha Peltoniemi, Petri Westerinen ja Petri Törmänen puolestaan olivat nopeimpia D-luokassa ja pätkän nopeimman kympin kärjessä heidän välinsä toiselle tilalle ajoi B-luokan nopein Henri Alahuhta. Valtteri Vahvaselkä, jonka nimi sopii erinomaisesti moottorikelkkailijalle, oli puolestaan C-luokan nopein ja näin oli ensimmäinen päivä päässä. Mika Kormano tulossa maaliin ja tässä huippukartturi Timo Hantusen mielipiteitä lajista. Timo Hantunen, sä oot yksi meidän kovimpia kartanlukijoitamme, hoidat Sebastian Lindholmin nuottipuolta. Miten sä tämän enduro-kelkkailun laitat tähän moottoriurheilun kovaan kirjoon? Onko tämä vaativuudelta ja kovuudelta minkälainen laji sun mielestä? Kyllä se vaatii mieheltä ja kelkaltakin ihan tuota kiitettävää kuntoa, nimittäin ei 2,5 ekokilometriä per päivä, niin tota ei olla ihan heikkokuntoisena eikä huonolla kelkalla. Kuka sulla on tässä suojattina? Tuo Tero Kivelä ajaa tuossa B-luokassa ja numerolla 74. Miten se on päivä mennyt? No ihan kohtalaisesti, pikkusen on mies kuulemma hankeillut siellä, että mä oon just sanonut, että yhdessäkin kohtaa kun oottelin sitä, että menikö harhaan vai hankeen? 25 minuuttia on tällä hetkellä johtavaa takana ja tuossa jossain 10 sakissa B:ssä, oliko odotusten mukana? No ehkä pikkusen huonommin on mennyt, että ei kestä ihan semmosia 50 minuutin hangessa ajoja, että kannattaisi mennä ihan reittiä myöten, vaikka karvan verran rauhallisemmin. No nyt sitten tiukka puhuttelu ja aamulla uudestaan. Kyllä, ja huomenna pattia löytyy. Hyvä. Joni, 11 minuuttia 47 sekuntia tällä hetkellä puhelinkoneella johtavaa Juha Peltoniemen matkaa. Onko se huomenna otettavissa kiinni? On. Helppo homma. Asia selvä. Me jäädään mielenkiinnolla katsoa, onko se helppoa. Joo, ja täällä vieressä Tuomo Forssell suorittaa huoltojaan. Lunta on joka paikka täynnä. Se on saatana mettässä. Ai se on jotenkin Sakke täällä, joka putsaa. No Sakke mustainen, lunta on joka paikka täys. Teillä on lähtenyt nyt vähän paremmin kulkemaan. Joo, kyllä. Saatais mies vaan pikkasen enempi suuttumma, niin ruppais pelit laulamaan. Joo, nyt sentään jo nousi 3 sakkia A-luokassa, mutta eroa on kärkeä aika rankasti. Hetkinen, sitä on 22 minuuttia, 10 minuuttia tuohon rinkiseen. Mites huomenna, kun lähtöjärjestys kääntyy, onko sauma kaventaa? Ilman muuta. Kyllä nämä A-luokan kuskit tulee huomenna lujia. Henri Alahuhta, sä oot tällä hetkellä yleiskilpailun kolmantena, kun eka päivä on takana ja johdat B-luokkaa. Oliko yllätys tämä sijoitus? No ei oikeastaan, että Lieksa viimekin edellinen SM näytti jo, että oli aivan hyvin peen kärjessä siellä ja siinä on odotettua, että voi olla se hyvin menö, niin pystyy aivan tuonne. Tavoitteet on kyllä asetettu, mutta tietysti jos ongelmia tulee, niin silloin se ei onnistu, mutta nyt meni kaikki suht kohta hyvin. 4 minuuttia 53 sekuntia kärkeä huomenna toiseksi viimeisenä luokkana liikkeelle. Patikko varmaan lisääntyy. Pystytkö pitämään sijoituksen tai taistelemaan jopa tämän kisan voitosta? No, yrittää tietysti täytyy, mutta huomattavasti kovemmaksi on se tulokisa, kun röykky kasvaa ja ongelmia voi tulla sitä kautta ja toinen päivä. Mutta yrittää tietysti täytyy. Tällainen se oli ensimmäinen päivä. Ei tule minulle aivan heti mieleen, koska viimeksi puhelinkoneella on johdettu SM Enduro-osakilpailua näin selvästi ja vielä monen kelkan voimin. Todella mielenkiintoinen lauantaipäivä luvassa. Lähdetään siihen seuraavaksi. Huimia olivat kuljettajien mietteet ensimmäisen päivän jälkeen siitä, saadaanko puhaliluokan kuljettajia kiinni vai ei. Joka tapauksessa mielenkiintoinen lauantaipäivä avautui Kemijärven jäällä 5 kilometrin yleisörykäisyllä Teboilin rannan tuntumassa. Tällä 5 kilometrin pätkällä eroja ei vielä paljon syntynyt.
puhalinluokassa Timo Kohonen ajoi pohjat aika 2.42. Tommi Seppälä oli C-luokan nopein 2.13. Heikki Pyykönen puolestaan B-luokassa 2.28. Ja Niko Korsumäki ajoi ensimmäiset pohjansa EK5:llä aika 2.13. Huomatkaa Tommi Seppälä hyvä suoritus tässä kohdassa. Sama tulos kuin A-luokan nopeimmalla Niko Korsumäellä. Sää oli huomattavasti perjantaipäivää kauniimpi. Aurinkokin jaksoi jo hymyillä tuntureiden takaa Kemijärven jäällä, missä tämä EK1 ajettiin. Kohonen siis puoliluokassa, Niko Korsumäki A-luokassa, siinä SM-luokkien nopeimmat. Sitten Tommi Seppälä C-luokan nopein ja Heikki Pyykönen puolestaan B-luokassa ykkösenä. Ja tässä tilanne kärki kympin osalta luokkaan katsomatta EK5:llä. Samaan aikaan kun EK5 ajettiin Teboilin maisemissa, valmistauduttiin neitsyt matkaan kilpailukeskuksessa Bombardier lumikiitäjällä laitteelta, joka on molemmin puolin sotiamme toiminut pohjoisessa tärkeänä postinkuljettajana ja myöskin henkilöliikenteen linkkinä. Kutsuvieraita oli kutsuttu melkoinen lauma mukaan kyytiin ja hyvin he sinne kaikki mahtuivat laitteeseen, joka on postiauton väreissä. Vahinko, että itse postipekka Vennamo ei ehtinyt paikalle. Erikoiskoe Kuutonen, Suomen autokatsastuksen nimikkopätkä pituudeltaan 60 kilometriä, ja Jarmo Haapiainen ajoi sinne pohjat 36-21, ja samalla tietenkin hän oli tällä ajallaan luokkansa nopein. Jari Tunttunen, hirsikauppias Joensuusta, pääsi myöskin loistavaan menoon ja ajoi hienon ajan tälle erikoiskokeelle, ja näin C-luokan miehillä kaksi nopeinta aikaa tälle pätkälle. D-luokassa Aki Pesonen, B-luokassa Antti Rounaja ja A-luokassa Pekka Tuovila, joka tässä tankkaa, ottivat kärkipaikat haltuunsa. Ja näin sitten Kemijärven Teboililta tauon jälkeen liikkeelle ja kohti erikoiskoe 7. Erikoiskoe 7, Yamahan ja Arvissonin nimikkopätkä sekä erikoiskoe 8, A-vakuutuksen pätkä, johti ringin ja koko letkan viimeiselle EK9:lle. Jossa isäntänä konekesku ja Skidoo. 60 kilometriä päätteeksi ja puhalinluokan nopeimpana Aki Pesonen, C-luokassa Tommi Seppälä, B-luokassa Risto Käkelä ja huippuluokassa A-luokassa Pekka Tuovila ajoi nopeimman ajan viimeiselle erikoiskokeelle, Niko Korsumäki ja Jarkko Raivio seuraavina, sitten vielä Vellu Halonen ja Pertti Lainekin kärkiviisikossa viimeisellä pätkällä. Ja niin vain käytiin, että porukka odotti kuin tulisilla hiilillä kelkkoja maaliin ja erityisesti A-luokkaa Kemijärven liikuntakeskukseen, kisakeskukseen. Ja kysymys kuului, kuka voittaa tämänvuotisen Kiantin? Onko se Korsumäki, onko se Pekka Tuovila vai onko se Joni Rinkinen, joka ajoi muun muassa viimeisen erikoiskokeen katkenneilla takaiskuvaimentimilla? Ja erikoiskoe 9, B-luokan Tommi Seppälä pohjat, Jarmo Haapalainen toisena, Pekka Tuovila kolmantena, Niko Korsumäki neljäntenä ja Jari Tunttunen viidentenä. Kärkikympissä myöskin Vellu Halonen ja kumppanit, kun oltiin sitten maalissa Lumikissan katolla
Ja niin käytiin, että Niko Korsumäki otti voiton, Pekka Tuovila toisena ja Joni Rinkinen kolmantena. Eli Tuovilan ennustukset siitä, että 20 minuutin takaa noustaan voittoon. Ja Giant päättyi Niko Korsumäen juhlaan illalla palkintojen jaossa liikuntahallin suuressa juhlasalissa, jossa kansa hurrasi. Ja tässä Niko Korsumäen vauhdin myötä sitten odottelemaan ensi vuoden Giant-kilpailua.